Liiga-avaus täällä Letsko-areenalla Jukurin ja HPK välillä päättyi hetki sitten kotijoukkueelle 7-3 pöydän ääressä. Maso Lehtonen ja Marko Tuomainen. Maso, sinun ajatuksella aloittaa. Aika paljon on painokelvotonta, että ei tässä hirveästi nyt niin pysty semmoista, mitä ulospäin pysytään viestimään, että kaveri oli hyvä, siitä niin kuin ei mitään pois. Tosi ohkaisessa meillä se selkäranka, että kaksi maalia siihen, niin se vähän niin kuin katosi se selkäranka siinä. Hyvä, että kolmannen alkuun vielä oli taistelutahtoa ja lähdettiin niin kuin omaa tavalla vielä suorittamaan ja siinä saatiin vähän aikaiseksi, mutta kyllähän sitten kun kaveri väänsi nilkakaasulta, niin ne tuli sillä lailla puoli helposti siihen, että pelihän oli vähän niin kuin taputeltu, mutta ei kuitenkaan luovutettu, koska sitähän me ei hyväksytä meidän toiminnassamme. Mutta paljon painokelvotonta, anteeksi ei pyydellä. Yritettiin kaikkemme tehdä ja valmistautua, nyt epäonnistuttiin. Tein virheet siinä ja kannan vastuu, oli väärin valmistauduttu tähän peliin ja lähdetään valmistautumaan se seuraavaan. Kiitos Maso. Veke, minkälaista ajatukset kotijoukkueleirissä? No saatiin kyllä semmoinen hyvä energinen startti, mitä haettiinkin ja sitten vielä oltiin tehokkaita siitä alussa ja jopa onnekkaitakin, että päästiin helposti vähän karkuun siinä, mutta todella tyytyväinen, että saatiin paljon asioita näkymään, mitä oltiin käyty tuossa harjoituskaudella ja mihin tähdättiin tähän ekaan peliin. Että valmistahan meidän paketti ei tule olemaan vielä pitkään aikaa, mutta niin kuin joukkueelle sanoin tuossa eilen ja tänään vielä aamulla, että nyt ollaan tarpeeksi valmiita voittamaan tämä ensimmäinen peli. Oliko tuo liike ja se energia sellainen asia muun muassa, että olit tyytyväinen? Kyllä joo, että sitä me haetaan, että varsinkin hyökkäysalueella, keskialueella halutaan aktiivisesti riistää, niin ei tarvitsisi hirveästi siellä puolustusalueen enempää möyriä, varsinkin näillä uusilla säännöillä. Niin siihen on tyytyväinen, että saatiin riistoa ja totta kai ylivoima todella tehokas, niin siihen täytyy olla tyytyväinen tiekapelissa. No kolmannen alussa niin tuliko pieni lunapeltta? Joo, vähän kuriton jäähy siinä ja sitten siitä 3-5 siitä maalia heti perään toinen AV-maali ja sitten muutama minuutin jälkeen vielä huono puolustusalueen pelaaminen siinä. Myytiin vähän helposti keskusta ja siitä kolmas maali vastaan vielä, mutta iso hatunnosto joukkueelle, että keräs siinä itsensä ja ruvettiin pelaamaan sillä tavalla, millä niin kuin oli sovittukin pelaavan, varsinkin noin kaksi ekaa erää. Oliko tuossa tilanteessa sormen miten liipaisemmalla aikalisen suhteen? No itse asiassa yritin ottaa sen kolmannen maalin jälkeen, mutta uutena valmentajana en ollut tietoinen, että siinä ilmeisesti ei saanut, että pitää selvittää. Käsi pystyn siinä, että niin ei pystynyt ottaa aikalisää, mutta ei mullekaan vieläkään selvinnyt, miksi ei voinut, mutta ihan samassa veneessä. Okay. Tässä on eka peli takana, niin eikö se kauden aikana selviä tämäkin kohta? Pitää Rönniltä kysellä tuossa, että mikä se tekisi. Ellis ja Apano Naatto, aika vahva 4 pisteen ilta herroilla, niin varmasti sitä, miksi ovat joukossa. No kyllä joo, että sen takia herrat on tänne tulleet tekemään tulosta ja kehittymään muutenkin tuossa niin kuin kokonaisvaltaisiksi pelaajiksi. Ja totta kai hienoa, että saavat itse luottamusta, kun onnistuvat heti alussa ja varmasti antaa heille uskoa tulevaan. Kiitos herrat tästä illasta. Ei ole enää kuin 59 jäljellä. Kiitos. Kiitos.